Punkkivuoren ulkoilumetsäähän tämä taitaa olla. Tämä on hyvä tämmöinen vanha sekametsä. Tämä on paljon kuusta ja sitten on noita lehtipuita, lähinnä haapoja ja vanhoja raitoja myös metsäalueen reunassa liito-oravan ravintopuiksi. Hyvä suojasa metsä. Siltä näyttää, että maaseudun liito-oravat taantuu pikkuhiljaa eli vähenee ihan metsien hakkuiden takia. Maaseudulla on entistä vähemmän liito-oravalle hyvin sopivia varttuneita ja vanhoja kuusivaltaisia metsiä. Kaupunkimetsät taas voi hyvin, näitä ei hoideta eikä hakata samalla tavoin. Täällä liito-oravalla on aika paljonkin hyviä metsäpaikkoja. Toki nämä on sirpaleisia, mutta liito-oravalle riittää se, että sieltä metsiköitä on toiseen vastaavanlaiseen metsään hyvä kulkuyhteys. Pienimmillään kaupungeissa riittää liito-oravalle ihan kadunvarsipuusta. Ihan 10-metriset ja vähän matalemmatkin lehmukset esimerkiksi jalkakäytävän varrella, niin ne voi toimia kulkureittinä liito-oravalle metsäalueelta toiseen. Suomessa liito-orava ei vielä ole erityisen harvinainen, että näiden lisääntyvien naaraiden määräksi on arvioitu yli 100 000 yksilöä. Mutta muualla Euroopassa sitä sitten ei olekaan, jos unohdetaan tuo suuri Venäjän maa. Virossa sinnittelee ihan pieni kanta. Suojeluvastuu Euroopan alueella liito-oravasta on nimenomaan Suomella. Joskus kauan sitten on ollut omassa linnunpentössä kyllä liito-orava, joka siellä lisääntyy ja saa 2 pentuakin. Et sillä tavoin se laji on kauan sitten tullut tutuksi.